Se on taas Mandolta morjens. Ja tervetuloa mukaan tämmöiseen trendikkääseen kävelypalaveriin. Nythän tälle kävelylle mä ajattelin kertoa sulle Mandon moduuleista ja siitä, miten sun yrityksessä kuukausimaksut menee sen mukaan, mitä ominaisuuksia sä tarvit Mandolta. Eli varsinkin teille, jotka ette vielä ole käyttänyt Mandoa, niin itse kassaohjelmahan kassoissa on kaikissa sama. Mutta sillä taustaohjelman valinnoilla te voitte tehdä sitten vaikutuksia omiin kuukausilaskuihin. Eli jos et sä tarvii mitään muuta kuin hyttysen silmään, jos siis sun yritykselle riittää se, että sieltä saadaan tehtyä perusmyynnit ja raportoitua ne eteenpäin, niin sä voit valita jo alkuvaiheessa Mando Minin sinne taustaohjelmaksi. Kun taas sitten, jos sä tarvii tehdä enemmän muokkauksia kassaan, tarvii tähän laajempaa raportointia ja lisäominaisuuksia, niin sä valitset täyden Mando-version. Ja vielä täydessä Mando-versiossakin sä voit vaikuttaa siihen, mitä ominaisuuksia kassaan laitetaan. Eli jos sä tarvit vaikkapa varastonhallinnan, sä voit tilata sellaisen. Jos sä tarvitset laskutusta, löytyy. Jos sä tarvitset kirjanpitoliittymän, niitäkin löytyy. Veikkausliittymän, totta kai. Kaikki nämä vaikuttaa totta kai sun kuukausilaskutukseen, mutta sä et ole maksanut mistään muusta kuin mitä sä tarvitset. Ja nyt kun mä oon kävellyt melkein 300 metriä tässä videota kuvallessa, niin muistutetaan myös siitä, että jos sun toiminta sattuisi olemaan vaan pelkästään kesän aikana tapahtuvaa, niin sekin vaikuttaa laskutukseen, kun kerrot siitä jo tilausvaiheessa meille, niin me ei laskuteta talvesta sitten mitään. Tässä tosiaan tämmönen pikainen rypistys siitä, miten nuo moduulit ja tilausmuodot toimii. Ota ihmeessä meidän myyntiin yhteyttä ja kysele lisää. Me kyllä jeesataan. Kiva, kun olit kävelyllä mukana ja tuu käymään uudestaankin. Moi!